No niin, terve. Täällä on parin viikon päästä nostalgiakisa Turussa. Tatu ja Annika Karhun luona. Siellä on lajeina säkin kanto niskas 100 kilon säkki 200 metriä aikaa vastaan. Sitten on kivet, luonnonkivet. Oliko se 115 kiloa viiva 184 kiloa, se on 4 kiveä. Krusifiksi 10 kilolla sivuille. Sitten on farmari kävely 120. Sitten on auton kaato ja sitten on auton kanto, 375 kilonen auto. Ja nyt on viimeiset suunnitelmat on täällä, että olkapäät ja venytys, että saa noin jumittuneet olkapäät auki. Sitten hartialla kannetaan ihan tavallista levytankoa ja puntteja. Katsotaan, miten ne liikkuu. Sitten on kivennostoa. Vanhoilla kivillä otetaan yksi vähän isompi. Katsotaan, miten se nousee. Sitten olisi pallo ja työntöä. Eli lantionnostoon liitettynä. Sitten on sekkerkyykky, jonkunnäköistä sekkeriä, joko mavetsekkeriä tai sitten ihan telinettä sekkerkyykky tai korokkeilta. Sitten on säkin kantaminen, eli mulla on tuo semmoinen, onko se 100-110 kilon säkki, sitä voisi kantaa. Ja siinä jos pystyy sillä vielä jonkun kyykyn tekemään siinä kantassa, niin siinä on viimeiset hiontatreenit. Eli kisat on 5. päivää. Lauantaina kesäkuuta 2021 Turku Rymättylä poikko. Tosiaan EM-tasoiset kisat, nostalgiakisat käydään 80-90-luvulla läpi, missä Ilkka Nummisto on ollut ja sitten on tämä Sigmarsson. Tehdään samoilla pulloilla kuin hän 90-luvulla, se krusifiksi champagnepulloilla. Ei ole samppania, ilmeisesti hiekkaa sisällä.